paikkaan. Jeffersonin pulku tulee tuonne 40 metriin, mutta palloa tulee Ararat ulos tuosta tilanteesta. Kari on vasemman jalan keskitys Leijalle. Taka-alueelle vaikeuksia Novchinnikovilla, mutta Popovitsin laukaus kipistyy kuitenkin puolustaja maalivahdin jahtoon ja sen jälkeen Boatengin. Oli lupa annettu, mitä tekee Nissillä. Hyvännäköinen laukaus ja menee vastustamattomasti. Noa maali ja peli on... Annettu aivan sieltä rajojen tuntumasta tulee hyvin siihen etualueelle tarjotaan, mutta Tomas Päinen välissä jaaston paikka siis. Jaaston kyllä hankaluuksiin, siinä pyrkii vielä kalastella. Vapaa potkuva Udoi vasemman jalan laukaa. Täällä viras joukkueen pelaajat. Boatengilta hyvä hakuboksi sisään, Udo yrittää tuohon ykköspalloon. Selkeästi nopeammin liikkuu pallo kieltä paidoilla tässä tilanteessa uudottelussa. Oli kyllä ajoittain erinomainen. Nyt tulee sitten loistava pallo tänne Araratille. Hänen kääntönsä takatolpalle, mutta Karapetian ei osu palloon. Kahden pelaajan puristukseen ajautuu oikeastaan itse Nissilältä. Täydellinen syöttö Udoville ja tämä peli on hetkessä 3-0. Velvollinen myös avausjakso Heinosen osalta. Tomasilta hyvän näköinen. Nosto sinne linjan taakse. Usotsuku pääsee tuohon palloon käsiksi ja sijoittaa jo lukemiksi 4. Jaksonut heti alkuun jo vaihto. Ja hyvän näköinen keskityspallo tulee siellä Hämäläinen päin. Hieman soimasi heikosta prässin pelaamisesta. Nyt tulee sitten Karapetia puolestaan hieman tämättä omimmillaan näissä. Vikkelä kiittuu sitten pelaajien puolustamisessa yksi yhtä vastaan tilanteessa ole. Komesin erinomainen keskitys tulee sinne boksin sisään. Avetesianilla paikka, mutta ei saatu. Se nyt sitten vielä vieraat peliin mukaan. Komesin keskitys sinne. Vaikka 4 omiin menikin Oliveira. Hepponen kaatuminen ihme. Kaupalla hän saa pallon pidettyä edelleen itsellään. Nedetsko oikea jalan. Laukaus on erittäin hyvä ja osuu tolppaan. Mainiosti puolustaa Kari tuon tilanteen. Ja seuraava Latvia laskee siitä pelaaja Eduard. Nyt haetaan sitten tätä Shahinianiä, joka hieman onnekkaastikin pallon saa. Erittäin hyvä ajatus pelata siinä. Ararat. Oikea jalan keskitys. Eli täällä vasemmalla laidalla ja välillä hieman keskustassa enemmän. Ylivoimatilanne siellä vierasjoukkueella, mutta sitä ei lähdetä sen kummemmin käyttämään. Onnekkaasti käy pallo. Tomas Jeko sieltä taka-alueelta haetaan kyllä vaan. Tomas myöskin päin ensimmäisenä. Dedetsko, joka täräytti jo kerran oikealla jalalla, lähtee laukomaan myös vasemmalla ja toisella puolella. Jälleen kerran hyvää haastoa lähtee tekemään vasemman jalan Simovicia, niin se on peli jatkuva. Arratikin Angelille, mitä keksii, niin sanotusti upi. Upi syöttää. Kiassia ruokitaan nyt tänne vasempaan, laittaa kerta toisensa jälkeen. Hyvä ajatus pelata sinne Avetisian. Hänen keskitys takaa alueelle, Formigao haetaan. Kovalenko laukaus hyvin kuitenkin. Uhrautuvasti pelaa KuPS:n palloseuran puolustus, mutta lopulta sieltä hetken jo hetsiä lukuun ottamatta. Huippupaikkoja ei juuri ole nähty. Nyt haetaan Tiittovia hyviä. Avaus valuu aina Rangelille saakka. Ja saako tästä prassikärki tehtyä maalin? Kyllä saa. 5-0 lukemat. Ja